Moikka! Tänään testaillaan täältä Elisan herkut ja roihu sunrisea. Ja sitten liian terveellistä kastiketta. Ja tilattiin nämä tuolta Elisan herkut ja roihu.fi-sivulta. Kummastas me aloitetaan? En tiedä, minä olen pitkään aikaa syönyt mitään yhtään tulis, niin aloitetaan tosta vaikka. No niin. Ettei tule liian terveellistä. Eli hampaattoman oma nimikkosoossi. Yes. No niin. Sehän potki aika tavalla. Tämähän on jännä. Siis tuossa maistui toi mansikka. Maistui mansikka kyllä joo ihan tosi hyvin. Ja nyt maistuu jälkimakuna mansikka. Vähän ananas tulee sieltä vissiin. Oliko tässä ananasta edes? Ei. Eli se on tuo mansikka. Meikäläisellä alkaa kuolla erittymään. On vähän hätäistä oma maku. Ei hassumpi. Paljon se annetaan sitten. Mie heittäisin 7/10. Ihan hyvä oli, mutta aika hätäistä meikäläisen. En mieti, aika hyvä. Periaatteessa 4/5. Noniin. Sitten testataan tää roihu sunrise. Olis nää kummatkin 2/5 tota... Mie en tiedä, mitä toi toinen on. Tulisuusasteelta. No, mutta tätä on ainakin kehuttu, että tää olisi hyvä. Ei vahva, yes. Mutta hyvä. Tässäkin tulee aikamoista potkua kyllä. Tämä on tosi hyvä kyllä. Melkein tästä tulee enemmän kyllä kuin tosta liian terveellistä. Mitähän tälle voisi antaa? Tästä tulee ehkä enemmän jälkipoltetta. Hyvä tehty tippalinssi. Mut maku oli kyllä tosi hyvä. Tätä voisi laittaa kyllä johonkin kanaruokaa tai johonkin semmoiseen. Me tajan antaa 8/10. Mitähän minä antaisin? Paljon se toi nyt oli? Oliko se 4/? Mitä minä niin sanoin? Sä sanoit. Niin. Kyllä minä annan tällekin 4/5. Kannattaa. Mutta tämä on tämä sunrise, niin tämä on kyllä tulisempaa. No, joo, niin tuntuu kyllä. Tai tulee se jälki polttoa enemmän. Että... Niin tulee jo. Tosiaan liian terveellistä sossissa, niin siinä oli vaan toi mansikka. Niin. Kyllä minä näitä ehkä tilaisin kyllä uudestaakin kyllä ihan... Tosi hyvä makusi oli kumpakin. Suosittelen tilaamaan. Onko sinulla mitä haluat jälkissä? Ei, kato, minä poistan tästä tälleen. Okei. Okay. No, kiitoksia kaikille katsojille ja moro!